Moikka moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena muutetaan meidän tyyliä vähän, eli vaihdetaan koko tää meidän sininen asu plus hevonen, koska nyt ei ole enää talvimaakaan, niin alkaa pikkuhiljaa kyllästyttämään jo tämä sininen asu. Niin vaihdetaan vaan johonkin erilaisempaan, ja katsotaan jos hiustyylikin vaihtuu. Noin, nyt sä saat vähän expaa. Nyt tehdään joku kiva outfit. Se ei sitten kesti. Että nyt kyllä kehuja mulle. Nyt. Hevonen. Hyvä. Näin. Iines. Vitsi. No okei. Aloitetaan hevonesta. Eli hevosella mä pistin tällaiset mustat suitset, niin kuin näette. Olikohan noin nyt jotkut semmoset. Sitten mä pistin klassisen mustan estesatulan, ja en yhtään muista minkä ton satulahuovan nimi oli, enkä mä lähtenyt aloittelijoiden huopaa. Sitten toi pääkallo satulalaukku ja toi ihana koodikissa. Hyvä. Sitten on jotkut tämmöiset housut, mitkä ne vähän glitchaa tosta. Ja sitten tosta. No, mä en jaksa tätä koko outfittia laiskaminen. Tässä tää mun outfit kumminkin nyt. Ja nyt mä katon, ettei mulla mitään aloittelijoiden. Valkoinen niveän. Klassinen musta estessä tulla. Mitä vitsiä? Laventeli unelma englantilaissuitset. Joo, okei. Mikä tää? Keskiyön koulutuksesta instalalaukku. Halvat housut. Mä oon laittanut halvat housut. Oh no. No. Okei, mun oli nyt pakko tehdä ääniroita. Noi äänet rupes olemaan niin ärsyttäviä. Mut tein nää Rosettassa. Nyt näette, mä otan toi. Nyt mä sain näköjään tietorajojen polkuun ton ja mainetta. Ja siis tästä on aikaa, kun mä kuvasin tän videon. Nyt on jo mennyt niin kauan, että nyt mä olin siinä nyt Itikka, eli Iines. Nyt rohkaisua ja nyt editoi se video. Että sinun on pakko tehdä tää. Tai siun mitä. Niin sun on pakko tehdä tää. Että sä et voi nyt jättää tätä projektia tekemättä. Et sulla on
110 katsojaa, niin sä et voi vaan olla silleen niinku naps yhtäkkiä ei tukkaa videoita. Niin sen takia mä nyt, kun mä pääsin siis koulusta, mä nyt rupean editoimaan tätä videota ihan huolella. Oho, niin, koska mä ajattelin niinku kuvata jo seuraavankin videon, niin täytyisi niinku olla niinku tää jo tässä niinku valmiudessa. Ja jos tyypit tiedätte Star Rider-koodeja, niin niitä saa laittaa mulle, koska mun toiselle käyttäjälle. Mutta tää video, niin älkää kysyä. Mä kutsuin sen nyt, koska oli tylsää. Mutta tää video alkaa olemaan tässä. Se olisi moi!